Oikein paljon tervetuloa uuden Koukus-videon pariin sekä uuden konseptin. Tätä ei ole aikaisemmin meidän kanavalla nähty ja tämä on Tunnista julkisuuden henkilö. Kierroksia käydään 3. On tunnista ääni, tunnista kuvasta ja nopeuskierros, eli kuva selvenee sumennetusta kuvasta. Vastausvuoron saa busseria painamalla ja väärästä vastauksesta on ulkona kierroksesta. Pistä biitti bänge. Maybe someone's don't like me, but because I'm too good. Cristiano Ronaldo. Mä oon ylpeä, että mä ehdin ennen sua. Mä olin silleen, että kuka tää on? Hei, GG. GG, Joona. Mä en saanut Ronaldoa. Dag, nolo. Anna tulla. En oo äänestänyt tätä nimikkoeläintä. Ja niitä tietysti on saanut ääniä joensuulaisin. Mitä? Pekka Pouta! Pekka Pouta! Niin olikin! Mä en oo äänestänyt tätä nimikkoeläintä. Veksi. Mä en saanut tota. Round 3. Minkä se päkkäs? KSI! Jep. Se oli KSI. Joo, ne olen pedattu. 1-2-0. To stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Come on! Mä en saanut. Up in the ass of Timo! Markus Grönholm! Markus Grönholm! Mä ajattelin, että nyt on vaikee, kun tuli jotain englantia siinä. Ja ralliauto ääni, mulla oli Kalle. Joo. Markus! Joo. Se oli kova. Siis toi on niin legendaarinen suomalainen, teet sä urheiluklippi. Ihan sairas äijä. Everybody trying to try, I give a how much you sold. If you playing on radio. Oh no. Mä veikkaan äkkiseltään Kevin Hart. Ei oo Kevin Hart. Ei oo Kevin Hart. Are you connecting? Picasso is dead. Steve Jobs is dead. Walt Disney is dead. Name somebody living. Aika tyhjää hakkaa. Ketä Will Smith veti turpaa? Mikä se äijän nimi on? Mutta ei myös sen. Will Smith. Säkin oot ulkoa. Will Smith. No, mä sanon Chris Rock. Mikä toi on? Tää on Kanye West. Siis et oo tosissas. Mä olin miettimässä, mä olin silleen, että Kanye West ja Kevin Hart, ne on samankokoisia, samannäköisiä. Mä olin silleen, että mä vastaan Kanye West, mut... En vastannut. En vastannut. Bruh. Stand for democracy. To stand up to a so-called leader hell-bent on weakening American security. Anna tää sulle. Joe Biden. Oliko? Sleepy. Oli. Sleepy Biden. Let's go. Spin the wheel. Let me just speak from the heart. Speak from my gut. And really not have anything prepared, but just tell you guys. Oliko se Morgan Freeman? Ei oo. Dwayne The Rock Johnson. Oliko Dwayne? Vai Joona, nippeli kysymys. Roope varmasti tietää, mistä Dwayne Johnson on kotoisin? Varmaan jostain Havaijilta. Oikein. Varmaan jostain Havaijilta. Ai oikeesti? Joo, et tiennyt. Epistä. Litmasen Olli. Oliko toi Litmasen? Mäkin luulin aluksi, että Litmasen Olli! Ei ollut! Sä oot ollut! Ekat pari sanaa kuulosti aivan litiä. Mä olin ihan varma, että on Olli. Okei, hyvä, että mä en lyönyt. Sanoimme hyvin usein lapsena äidilleni. Ja vastasi, että... Ei vittu! Tarja Halonen. Litmasen Olli. Sori Olli. My bad. Haluutko tietää, mitä mä olisin vastannut tuohon? No. Muumipeikko. Ei huono, mutta ei missään nimessä huono. Epistä. Ihan Olli! Ihan Olli! Tarja Halonen. Oli kyllä tärkeä, kun mä sain vaan sen ekan CR7, niin nyt piti saada. Ei täällä ole sääntöjä. Kuka toi äijä? Olli! Onko tää Olli myös? Tää kuulosti ihan Olle taas. Kuulemme vaan Ollia. Hei, nyt lähet menee täältä pelikentältä. Fun fact, mä eilen nimesin koiran. Joku randomi ihminen oli ostanut koiran. Joo. Se oli junas silleen, ui katso mun uutta koiraa. Tää on söpö, tää on pieni. Mä oon mikä sen nimi on? Ei tällä nimeä. Mä oon silleen, saanko me nimetä ton? Se oli silleen, no, anna mennä. Arvi, mikä sen koiran nimi on? Olli. Olli. No tietenkin. Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. Kenen pitää keskustella muuta kuin sinun, jos sä oot saatana hommissa täällä, niin... Mä en tiedä. Janne Saarinen! Ei ole ei. Janne Saarinen. Ei ole Saarinen vai? Ei. Tää on oikeesti Mika Kotkaniemi. No Mikael Kotkaniemi. Mä en saanut nimeä, Joo. Sitten päästään viimeisen äänimaailman rundin pariin. Ja jos sua kiinnostaa lisää äänimaailma, niin Nextdoorilla olisi teille tarjous.
Kirjoja ja kaikkia on tietysti monia, mutta itse haluaisin nostaa tähän tiskiin Henry Affleckin elämänkerran rikollisesta miljonääriksi. Tää kirja kertoo siis 50-vuotiaan Henkan elämästä, kun ensimmäinen puolisko elämästä oli täysin rikollisuutta ja sen jälkeen puhtain paperein jatkaa elämää ja tekee paljon hyvää nykyään. Kaikille ei ole riittävästi aina tietoa meidän poliitikoista tai esimerkiksi tällä hetkellä meidän presidentistä, niin kirjasuositus Alexander Stubista, jonka lukee myös Alexander itse. Kirjan nimi on Alex. Ja musta on tosi mielenkiintoista kuulla, kun tää Stubi alkaa hirveästi muistuttaa meitä. Meitä? Kyllä. Mitä Mönsä lukee? Ota hei tämän videon kuvauksesta käyttöön tää 45 päivää ilmainen Nextory-kokeilu kaikille uusille asiakkaille. Linkki löytyy vielä tästä. Näin. Ja kumminkin aina sitten sen ikään kuin kappaleen lähettäminen maailmalle niin on semmonen vähän tunteisiin menevä hetki. Tämä on muuttunut tosi paljon tässä munkin uran aikana, että silloin aikanaan muistan... Anssi Kela! Kiitos! Anssi Kela! Anssi Kela! Kummela! Voiko pistää hetkeksi seis? Siis minkä takia sä oot alasti siinä? Suihkussa pisti suihku kiinni, alkoi tulee vettä sulla. Onko meillä vesivahinko toimistolla? Anteeksi! Mä jätän tuon mikin tohon. Mönkö sille piste Anssi Kelasta? Siis mitä täällä tapahtuu? Äkkiä nää vedet tullut. Jätkät, pitäisikö mennä takas vaan kuvaamaan? Se on tunnista julkki. Totta joo, tervetuloa takaisin videon pariin. Eli nyt päästään tokalle kierrokselle. Tällä kierroksella tosiaan kuva on peitetty osittain tuotantotiimin määrittelemällä tavalla. Ja meillä on jokaisella taulut, mihin me nimetään arvaavamme henkilön nimi. Juurin. Ensimmäinen kuva. Toi on mies, ketä harvoin näkee. Hyvä, että nytkään. Killan pelaaja. Kyllä mulla on hantsi tästä. Kyllä tää on kaveri, joka on viettänyt aikaa auringon lämmössä lähiaikoina. Perustanut jopa oman kanavan. Mitä sä trippaat? Tuukka Ritokoski. Tuukka, Tuke Ritokoski ja Päivikset. Äijä trippaa vittu. Se laittoi varmaan Kiiskinen. Kiiskinen. Ei voi olla. Ei mene Kiiskinen. Ei oo Kiiskinen. Kyllä. Tuukka, Tuke Ritokoski. Se näytti ihan embulta. Ei ollutkin se! Mä olin siinä, että mitä Broidi alkaa selittää? Joo, mäkin olen aurinko maailma. Se on kerralla. Hetkone. Mitä tuolla kädessä? Tossa tää on vaikea. Tois parkkaa jotakin. Musta tuntuu. Aika paha, aika paha. Hei, mulla on hantsi. Mulla on hantsi. Noniin, mä laitoin. Tää on sun Fortnite-skini. No, musta tuntuu, että tää on jo mun Fortnite-skini Travis Scott. Oho. Noi tatskat on ehkä ollut joskus mun gridissä. No mä vastasin Neymar. Neymar. Mä vastaan Davi. Ei, sä heitit! Onks toi Travis? No on se selkeä. Onks toi Travis? Ai hitto! Meikä jää! Meillä oli, oli ihan hyvä runi kyllä. Ja Davi. Tässä ei tarvii spekuloida. Ei tarvii. Tää on goat tää äijä. Aina kun sä sanot noin, sun menee kuitenkin ihan päin perse. Se sun vastaus. Vähän niinku ton Ritokosta. Mennäänkö jopa kolmosella? Tarviiko spekuloida sen enempää? Ei tarvii. Ja Roopal on väärin. Älä! Nyt sillä meni solmuun. Nyt sillä meni solmuun. Nyt sillä meni solmuun. Älä jaksa. Sä oli niin. Aina intuitio ollut. Jallis Harkimo! Jallis Harkimo! Ja sieltä. Ihan jaksa äijä! Ja laitto saun. Älä jaks, man! Mikä tää on? Onks se tää? Tää on niin meemi. Tää on niin... Siis jos tätä ei kukaan tiedä, niin tää on meemi. Ota, mä en oo ihan varma, onks tää sama tyyppi, mutta tää on ainoa naisputari, kenet mä tiedän silleen 100% varmaan. Mutta näin toi mua hämmentä, että se tulee jossain aston villas. Mä olin Issa Lehman. No ihanaa, mä kirjoitin Lehman. Lehman, Alisha Lehman. Kyllä varmasti. Yes. Etkö ne? Kuka toi on? Tässä voi olla niinku miljoona vaihtoehto. Mitäs noista huulista saada tunnistettua? Tähän voisi olla tää Eurovisu-edustaja, eikö voisi tää? Sara Siipola. Näin, periaatteessa tää voisi olla Sara. No vastaa Sara. Minkä vastaa? Mennään tämmöisellä tutulla ja turvallisella. Kylie Jenner 2.d, koska tuotantotiimi. Mulla on ihan eri. Rihanna. Okei. Okay. Mä roin nyt sen Saran Siipolas. Ei! Anna! Sä sait sen! Hieno haku! Loistavaa! VG! Okei! Okay. Ei näyttänyt itelle yhtä, totta kai kävi mielessä, mutta ei kyllä käynyt mielessä. Vena. What are you braining? Mut sä mietit Rihannaa, mutta sä oot oikeesti miettinyt Rihannaa. Koska mä oon varattu. Tuo toisesta varusta. Ai. Eikö on niin kauniit? Päällä pleksiä. On kauniit on rintakarvat ja kaunis on lokaatio. Tässä ei saa klikin lähteä keuliin. Ei saakaan. Sitten se kostautuu, jos ei se olekaan. On niin kaunis. Sulla on väärin kuitenkin. Siis sä nyt pidät ihan oikeesti turpasta. Lähden itse varmasti liikkeelle.
Jaakko Parkkali. Parkkali. Rymy. Jaakko Parkkali. Se on se legenda itse, Jarkko Pakali. Vielä on pitkä matka, mutta 400 000 tilaajaa kun tulee täyteen, niin me toteutetaan Joonan ja mahdollisesti Mönkkösen kanssa 400 tunnin striimi. 400 tunnin striimi. Mä katsoin, että Joonatan oli ollut laatikossa 208 tuntia. Okei. Ja se oli siellä ikuisuuden. No, eli tuplasti se. Arvaa, mikä siinä on juttu. No voidaan olla 400 tuntia, mutta meidän ei tarvitse olla laatikossa. Joo, me voidaan tehdä itsellemme niin mukava setup, kun noit löytuoliin joku kolme vaan. Ja... Joo, chillataan. Hyvä, näin tehdään. 400 tonnia täyte. Kukas toi on? Se on hyvä ropea taas hämmentää. Mönkkösellä on lapussa, mulla on lapussa. Nyt on vaikee. Ei, mä oon ihan luilla tässä. Tää on kyllä aika kaukaa haettu. Tää ei todellakaan oo oikein. Mun vastaus on Vin Diesel. Mitä? Okei, okay, no siis toi voi... Joo. No mä laitan Drake. Ei todellakaan Drake. Tää on Karim Benzema. Ja tossa on vuohi. Onko se Karim Benzema? On se Karim, on Karim! Se. On se Karim. Eka mitä mä kirjoitin oli Pyry Soiri. Olikin. Oi vitsi, tää on tää ei. Mulla lyö ihan tyyppiä. Oh. Tässä on kaksi vaihtoehtoa mun mielestä. Mä kirjoitin nyt niistä kolikon heitolla mun mielestä toisen. Mun pitää mennä niinku tonne noin. Ei löytynyt. 100 pinnaa. Bradley Cooper. Mulla on Matt Boomer. Ja mulla on siis niinkin lähelle kuin tohon West Endiin. Oon ajellut tän kanssa Porschella Mikko Leppilampi. Toi on tanssitähtien kanssa Leppilampi muuten. Voiko olla? Mikko Leppilampi. Sakke, paina sitä pudon. Leppilampi! Mikko terkkui! Täytyy antaa kyllä hei tuotannolle isot pisteet. Et nyt on hyviä kuvia. On. Hyvin breinattu. Ei saa. Älä sano Kassu mitään. Nimi kirjoitetaan? Mun pitäis tietää, että on kaikkialla, etenkin nyt kun oli toi itse tapahtuma. Hitto kun en kattonut Super Bowlia. En muista ton nimeä. Mä en muista, tää on se leijääjä. Sori jätkät, ei vastausta. On okei, okay, Taylor Swift on tossa vasemmalla, toi daami. Sen poikaystävän etunimi alkaa MLS kunmi B:llä, eli se on MB. Aika lähellä sama Taylor Swiftin mies. Eli ei pisteitä jakoa. Noista ei tuu. Ei. Mikä ton äijän nimi on? Tän äijän nimi on Travis Kelce. Noniin. Sun MB on sama asia kuin TK. No ei nyt ollut hyvä juttu yhtään. No niin, ja seuraava kierros on busser aika, eli nopeuskisa. Meillä on tuotannon puolelta tullut jokin kuva, joka hämärästä selvenee pikkuhiljaa ja se kuka aikana tunnistaa, mikä siinä on, niin saa aikana vastata. Ja tässä sama juttu, jos vastaat väärin, oot ulkona kierroksesta. Kyllä. On olemassa kaksi sinitukkaista naista, ketä mä tunnen. Tinke, Tuuli. Ja tällä kertaa, koska ulkona tuulee, valitsen Tuulin. Väärin. Joo, sitä minäkin. Yes. Ja jatkuu. Oho. Häh? Oho. Kuka toi on? Isaksen. Okay. Yes! Aika hyvä. Eli pisteet mun. Loistava kuva. Ei, tää on paha. Mulla on hansi. Kuka? Älä nyt viitti. Sentra C. Joo. Come on. Joo, se oli muuten se. Arvatkaa mitä mies sanoi eka? No. Remonttireisko. Mä olin sanomassa Korea. Mä olin sanomassa Eminem. Vilma Murto. No niin on. Tää on yes. Vilma Murto. Selvä. Selvä. Hieno Joona. Aika hyvä. Yes! Aina saitte. Sä ehdit saada se, sä ei saa sen. No vastaatko sä, niin päästään seuraavan pariin. Harmittaako sua, kun sä et saa pistettä? Harmittaa. Vastaus on Kylie Jenner. No se oli ihan hyvin, hyvin selvitty. Kyllä. Yes. Kimi Räikkönen. Kyllä. Yes. Äijä on Icemanin kaveri. Oi. Kimbo. Okay. Mä hetken aikaa mittaan olisi ollut Bottas, koska mä rupesin miettimään niin kuin nykytilannetta. Ja jos oot vielä tässä vaiheessa videon mukana, niin muista ottaa toi meidän Nextory 45 päivän ilmainen kokeilukäyttöön. Tää koodi on voimassa uudelle asiakkaille ja biossa olevan linkin kautta pääset siihen. Seuraava. Nyt on tärkeät pisteet. Toi on mun iso isä. Oikeesti? Kova jätkä oli hiihtämään aikoina, on varmaan edelleenkin. Pieksäs Joonan ladulla milloin vaan. Varmasti. Muistaakseni hävisi tuhannesosalla jonkun... Onhan toi nyt jostain muusta tunnetumpi. No onhan mä mies joku paskaa Juha Mieta! Come on, Juha Mieta! Mut tossa on siis vaan juttu, Juha Mieto näyttää ihan mun isoista. Niin näyttää. Final round.
tapahtuu. Perse! Barack Obama. Ai! Can you see? Totka siitä! Okei, okay. Olemme tulleet siihen lopputulokseen, että kaikki arvuuttelu on ohi. Ja onko? Mitä me pisteet? Pisteet menevät seuraavanlaisesti. Kolmannella oli pisteitä 7, toisella oli pisteitä 9 ja okay. Voittajalla oli 12 pistettä. Bronssille tänään ylsi meidän oma Rob. Tää riittää. Tämä riittää jo mulle. Joo, Joona, onneksi olkoon. Kiitos. Tää riittää jo mulle. Koska ikuinen Roope vastaa. Roope battle. Joo. Joo. Tuoksuu bronssi. Yes. Vahvalla suorittamisella voiton tänään lunasti Tuomas Mö. Ai ai, oli tiedossa. Haistoin. Tämä. Haistoin. Kiitos. Haistoin. Kiitos kun katsoit tän videon. Mönkkönen mestaruus, miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Joskus aiemmin sanoin, että onpa vaikea pevi. Jatkuu sama kaava. Just näin. Kiitos. Me nähdään. Moi. Heippa.